Moikka ja tervetuloa Kivistöön. Nyt me ollaan osoitteessa Kannistontie 8 ja täällä mulla on myynnissä tämä todella laadukkaasti rakennettu kiinteistömuotoinen paritaloasunto. Tässä asunnossa on asuinneliöitä 112 ja sen lisäksi lämmin käyttöullakko ja lämmin autotalli. Lämmitysmuotona on sähkö ja näitä sähkölämmityksen kustannuksia maltillisemmaksi saadaan Paravalla takalla, joka sijaitsee tässä olohuoneessa, sekä juuri uusitulla ilmalämpöpumpulla. Taustalla näette erittäin laadukkaan puustellin keittiön, mutta lähdetään nyt katsomaan vielä tarkemmin, että mitä kaikkea muuta tämä asunto kätkee sisälleen. Eikö ollutkin todella viehättävä tämä koti? Ja sijaintihan tässä on erinomainen, sillä lähin ruokakauppa sijaitsee tuossa aivan kadun toisella puolella. Ja Kivistön keskustaan on matkaa noin kilometri ja siellä sijaitsee Kivistön keskustan kattavat palvelut sekä Kivistön asema, josta pääsee kätevästi Helsingin keskustaan lentokentälle Tikkurilan suuntaan. Lähin päiväkoti on tuossa ihan muutamien satojen metrien päässä, itse asiassa 2 päiväkotia, ja Aurinkokiven koulu sijaitsee myöskin noin kilometrin päässä. Joten tervetuloa tutustumaan tähän kotiin. Mä olen Johanna Mustonen. Toivottavasti nähdään pian täällä Kannistontiellä.